Ja liveen on Muutama tunti. Vähän päälle 3. Vähän päälle 3. Mä kuvaan tätä vlogia. En oo innoissani. Kohta mennään. Mitenkin tiesin, että Misuki olisi turmi? Mä ikään kuin on ystävä. Misuki. Itse asiassa... Ihmiset! Showtime kohta. 7 minuuttia ja käytän. Skibidi toilet! Mistä Showtime ei ole mielestäni listissä? Ei ookaan. Kohta mennään. Sinne sana käänny. Ota mango. Mun ohjain on vähän rikki. Mä tein sen just vähän aika sitten. Olisiko joulukuva jotain, jolla vaikka kohditetaan tää rutineissani? Ai niin, Rinne, mitä mä näillä teen? Miten tän pitäisi auttaa? Ei mulla oo kuuma ilmapyssyä mukana. Vihde pois, en mä niitä tarvitse. Se ruuimeisseli. Pitäisitkö tätä mene? Sieltä putosi. Pinni. Siinä se on. Kiitos. Pitäisitkö tätä? Ja se on vähän heiluva, mutta nyt sen pitäisi ehkä jopa toimia. Jos painetaan... Kuuma liimaa turvassa. Eikö tän jälkeen ole? Saanko tästä ottaa? Joo, saa ottaa. Mä juon vessasta vettä. Mä oon kuullut niin paljon. Oliko vihkokohta jo? Ai mikä? Vihkokohta. Ai se, mä suunnit sanassa. Niin. Se oli heti alussa. Mä en huomannut, että mä keskustelin. Koodis meidän häpelin tässä. On tullut hyvin. Mutta olen vähän. Nikkoli. Nikkoli on mun paras. Mä sanon Lindan parhaita. Onko sä taas sinun 3 tanssia? Mitä? Sinun 3 tanssia? Mä tanssit tanssia. Sinä Nikkoris. Sinä menee ihan sairaan nopeasti. Niin menee. Sen takia meidän pitää pitkittää tuota robokohtausta huolella. Mä oon vaan jähtänyt jotain ihan päättämiä. Joo, sä voit alkaa säätää niiden työkalujen kanssa sun muuta. Eli mä tuun hakea sen tölkiä. Perkkasen sen. Älä jiittaa sitä, mä tuun hakea sen. Ja mä voin tehdä sen sun yhdessä. Ehkä sit kun on dramaattinen, kun sä otat sen. Joo, tulee. Just tolleen. Ja mä yritän tuoda tähän kamaan hitaammin. Eikö sitä robottia? Venra sanoi, että mä näytän enemmän niiden robotkokukin ilma oli niin vakava. Oikeesti
Mullakin meni Starry Sky Orchestra. Se keskikohan jälkeen. Miksi se ei toimi? Se on otettu pois. Okei, hyvä. Sä pääsit sen mikin kautta. Onks ne mikin voitais vähän olla? No, miksi sä pidät sitä sinne? Anna valmiina. Anna jokaisen terveys. Nyt alkaa Konjaleen ohitte. Mä pääsen kohta lähteen kotia. Mä oon ihan kuollut. Mä aion lukittautua huomenna huoneeseeni. Pelaan Genshinia koko päivän. Mitä mulle tulee viestää hyvin? Milloin me startataan ne peruutit? Meidän pitää vetää maratona toisen luvan kakkoskausi. Mä puhuin siitä jo aiemmin näin. Se kun sä juoksentelit ympäriinsä. No, mä en nyt juoksentele aina ympäri. Sä juoksentelet aina ympäri. Mä en ollut tehapaat muuta enää. Näin se on kuukuuset. Mä oon ehkä vähän väsynyt. No, monikoni 2.0 oli sitten tässä. Nähdään kuplissa seuraavan kerran. Bye bye!